Oikein hyvää huomenta. Ennen kuin heräät kunnolla, ja nouset istuma-asentoon, voit hengähtää muutaman kerran. Oikein syvään. Anna hengityksen virrata rauhallisesti ja esteettömästi. Kaikkialle keuhkoihisi. Anna kudoksiesi venyä. Ja täyttyä raikkaalla hapella. Ja puhaltaessasi ilmaa ulos. Anna kaikkien kireyksien ja jännitysten virrata ulos kehostasi. Voit ajatella, miten jokainen sisäänhenkäys täyttää sinut uudella energialla. Valolla ja positiivisuudella. Tämä uusi päivä tulee olemaan täynnä kaikkia uusia mahdollisuuksia, mitkä rikastuttavat elämääsi. Jatka hengittämistä omaan tahtiisi. Stressitasosi ovat hyvin alhaiset. Aistisi vahvistuvat. Ja tietoisuutesi on hyvin vahva. Kun hengität ilmaa sisään, keuhkosi tekevät yhteistyötä sydämesi kanssa. Virkistävä ja voimistava happi siirtyy keuhkoistasi sydämeesi, joka niin edelleen
pumppaa hapen verenkiertoosi. Veri virtaa joka puolelle kehoosi. Myös sormenpäihisi ja varpaisiisi. Sisäelimiesi toiminta virkistyy ja tehostuu. Voit nyt hiukan venytellä paikallasi. Voit ojentaa kätesi ja jalkasi pitkiksi. Aivan kuin kissat tekevät herätessään. Anna venytyksen tuntua juuri siellä, missä sitä tarvitaan tällä hetkellä. Voit venytellä myös kylkiäsi, vatsalihaksiasi. Tai selkälihaksiasi. Hyödynnä kaikkia ääriliikkeitä. Ja anna tämän virkistävän sisään hengitetyn hapen virrata kaikkialle kehosi kudoksiin. Näin myös lihaksesi virkistyvät ja toimivat paljon tehokkaammin päivän aikana. Voit venytellä vielä hiukan istuma-asennossa ja keskittyä erityisesti niska- ja hartiaseutuun. Hengähdä vielä niin syvään kuin kykenet. Ja nauti tästä aamusta. Tunnet itsesi virkeäksi ja latautuneeksi. Kehosi on poistanut kaikki kireydet,
stressihormonit ja jännitykset. Mielesi on selkeä ja keskittynyt. Pystyt hyödyntämään kaikkia aistejasi. Ja toimimaan tehokkaasti. Koko päivän ajan. Vielä viimeisenä silauksena. Aktivoidaan myös kasvojen lihakset. Voit hiukan hieroa kasvojasi eri puolilta. Ja haukotella niin suuresti kuin vain kykenet. Hyödynnä ääriliikkeiden käyttöä myös kasvojesi alueella. Ja anna kaikkien lihasten venyä sekä supistua. Anna hymyn nousta kasvoillesi. Ja nauti. Alkavasta aamusta. Ravitse kehoasi terveellisellä aamiaisella ja raikkaalla vedellä. Tästä tulee hyvä päivä. Voit kiittää itseäsi tästä hetkestä, jonka soit aamulla itsellesi.